aivan peltikin. Nyt on teljetty herrojen vitriini. Ennen joulua silmänsä raottaa. Ja meillä varmuutta uudesta kodista. Muutama kuukausi täytyy se skarpata, kunnes on tullut sen aika juuri. Hei maailmanmestari! Hei maailmanmestari! Hei Suomi on uusi maailmanmestari! Hei maailmanmestari! Hei maailmanmestari! Hei Suomi on uusi maailmanmestari! Hei maailmanmestari! Hei maailmanmestari! Hei Suomi on uusi maailmanmestari! Hei maailmanmestari! Hei maailmanmestari! Mika Granlund, mikä biisi lannoit muuten tuosta ruudun tuomolle, mikä lähti soimaan, tämä vai? Poika saunoo on biisin nimi ja se soi tää nyt. No varmasti ja poika varmaan tänään saunoo, kuvaile vähän tunteita. No ihan tää kertoo aika paljon, että ihan mieletön jengi on ollut kasassa ja olen tosi iloinen, että pääsee olemaan mukana osana tämmöstä joukkuetta. Ja 16 vuotta sitten, kun Suomi viimeksi on voittanut mestaruuden ja nyt me ansaittiin se ja hieno olla osa Suomea. Tiedätkö mitä nyt tehdään? Mennään tonne päin, otetaan ruudun Tuomo tuolta mukaan. Tuomo! Vuonna 1995 Aimo Summanen haastatteli Ville Peltosta. Nyt on sun vuoro haastatella Granlundin Mikki, anna palaa. Vähän aikaa, mitä mieltä? Eikö se on suora nyt? Anna mennä, se on päällä. Mikä, miltä nyt tuntuu? No mikäs tässä? Ei älkää laittako sitä partavaahtoa silleen. No niin, sitten mennään. Kysy joku klassikko. Totta, no miltä nyt tuntuu? Ihan hyvältä. Tunnu olet tää pois! Ei se aitoa, anna olla vaan. Let's go. No niin, mitä sä haluat, mä kysyn sulta? Mä ihan jäissä. No niin, nyt täällä on haastattelussa Tuomo Ruutu, että miltä tuntuu olla osa Suomea nyt ja voitettiin mestaruus. Tämä on iso jytky! No niin, siinä tuli vastaus. Ja toinen vielä, että ei tuu mitään. Ei oo, tää on nyt asennet nyt. Oliko tää oikeesti suora? Oli, osa ainakin. Ei me kysellä kysymyksiä. On hienoa, niin kuin Granlundkin katsotaan tämän nuoren taiturin. Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Ottaa mailan lapaansa kiekon ja venäläispelaajat katsovat kentällä, että herra jestas, mitä siellä tapahtui. Granlund ottaa kiekon, ottaa lätyn mailan lavalle ja tekee MM-historian yhden hienoimmista maaleista. Nuorukainen sinne lätty kiinni ja Konstantin Padulin katsoo, että taivas varjele mitä sieltä tulee. Sieltä tulee maali ja sen iskee Mikael Granlund vielä kerran. Ei voi kukaan muu väittää muuta kuin että on se sellainen häkki. On se sellainen häkki. Vielä sitä tutkitaan siellä, mutta siellähän se verkon perukoilla on mitä